Niin, sulla oli toi vakavampi kohtaus tuossa jossain vaiheessa, mä siitä vähän kuulinkin, mutta mikä siinä niinku oikein oli sit? No, voi sanoa nyt, jos semmoista sanaa voisi käyttää kuin yksinkertaisesti, niin, 2016, oliko se nyt helatorstai, niin kotona aamulla puoli kymmenen, niin vaimo Marjutti sanoi, että menisi keittämään kahvia. Ja mä sanoin, että ei kun mä huilaan vielä vähän aikaa. Ja että kyllä mä sitten keitän. Niin ei siitä sit tullut mitään. Sitten vaan tapahtuisi yhtäkkiä, että vasen käsi meni ihan veltoksi. Ja mä menin sinne Marjutin sänkyn viereen sit ja sanoin, että mä muistan hyvin, että mä olen sanonut, että nyt ei ole kaikki hyvin. Niin Marjutti sanoi, että mitä sä pelleilet? Mä sanoin, että en mä mitään pelleile, että nyt vaan tuntuu, että ei ole kaikki hyvin. Koska käsi oli semmoinen, että mä joutuisin kannattamaan sitä näin. Ja ei siitä mitään. Marjuttiin totta kai vanhana apuhoitajana ja sairaanhoitajana, mikä hänen tittelissä nyt on ollutkin, sit, niin sanoisi, että soitti heti ambulanssi, mikä oli A ja O siinä hommassa. Et siitä lähtien, kun niin tilattiin ambulanssi ja ambulanssi tuli meille, niin puoli tuntia niin mä olin sitten jo liuutuksessa tyksis. Ja siellä oli kaikki valmiudet sitten, että se nopeus siinä ja se, että Marjutti oli niinku hereillä tästä koko tilanteessa, niin se osasi heti päätellä, että jaha, nyt on jotain vakavampaa. Ja siitä se lähti sitten, että oltiin siellä sairaalassa sitten 4-5 päivää vai mitä mä siellä nyt sitten kaiken kaikkiaan olin. Mutta se toipuminen kuitenkin lähti hyvin sitten niinku liikkeelle ja nyt tällä hetkellä nyt kaikki on kunnossa. Että en mä käy kuin 5 kertaa viikon siellä. Sen mä oon kuullut, että niin, sitä ottanut pois, mutta että sä voit nykyään kuitenkin, niin kuin, että ei se, no ei, mä en tiedä mikä sua nyt hidastaisi enää, vai ei ole ennenkään hidastanut, mutta ei sillä tavalla hidasta sua. Ei se niin kuin sanotaan, että siinä oli ainoa se pakollinen liikuntakielto oli sitten, että mä sain vaan kävellä, mutta kaikki hikiliikunta oli kielletty. No se oli varmaan kauhea. Ensimmäinen kerta varmaan. Ja se oli kauhea aika. 60. Se oli kauhea. 8 vuotta. Joo, se oli kauhea aika kyllä, mutta täytyy olla ihan onnellinen, että että mä olin kotona, että mä ollut missään lasten mökeillä tai jossain tekemässä jotain klappihommia tai tämmöisiä. Ja Marjutti oli vielä kotona, niin osasi sitten toimia vielä oikein. Ja näin poispäin. Onko se jäänyt sinulle, niin kuin, mietitkö sitä usein? Onko se jäänyt takaraivoon? No, en mä sano, että mä sitä usein mietin, mutta silloin alku mä ehkä vähän miettisin niin kuin, sillä tavalla, että tuleeko se mahdollisesti uusiutuuko se niin poispäin. Mutta nyt on jo mennyt sitten 2016 se tapahtuu ja nyt ollaan jo 2018. Hyvää matkaa niin kuin loppuun kohti, niin en mä sitä oikeastaan, että tulee se joskus semmoinen alitajunta, mutta en mä sitä niin kuin enää pelkää. Jos se sitten on tullakseen, niin se tulee ja ehkä sitten osaan toimii. En tiedä, jos mä olisin ollut yksi, olisiko mä osannut toimia silloinkaan, että mä olisin soittanut vai olisiko mä vaan mennyt, että mä huilannut vähän aikaa. Kaikesta pitäisi jotain oppia, niin miten se kohtaus sulla opetti? No se opetti ainakin sen, että kaikki arvot, on se sitten veriarvot vai on se sitten verenpainearvot ja kolesteroli, nämä kaikki, niin on syytä käydä ihan, voi sanoa nyt säännöllisesti, niin kuin näissä mittauttamassa nämä asiat.